Ravintolakonsernin alku juontaa juurensa vuoteen 1995, jolloin ravintola Old Story perustettiin. Se oli meidän ensimmäinen ravintola ja se on pubi Tikkurilan kävelykadulla ja toimii edelleen. Edelleen liikeidea on sporttipubi, elävää musiikkia ja sen kaltaista toimintaa. Strategiana Mintti-ravintoloilla laajemmin sen jälkeen on ollut olla vahva, kenties jopa suurin yksityinen paikallinen toimija ja sitten eri liikeideoilla, jotka tukisivat toisiaan, niin pystyä niiden avulla olemaan mahdollisimman hyvin perillä siitä, mitä paikallisesti tapahtuu, jotta voidaan puolustaa asemia ja kehittää uutta liiketoimintaa ja kasvaa omalla paikkakunnalla ja pysyä jatkuvasti tietoisena siitä, että miten mikäkin kehittyy niin liiketilojen kuin muidenkin asioiden suhteen.